me ollaan tänään ajeltu tänne Ylistaroon ja ollaan menossa tutustumaan Pirulan tilaan ja mitä kaikkea ne siellä tekee. Mennään. Hei Pete. Joo, terve. Sulla on tuolla tuo Pirulan tila sun veljen kanssa. Joo, me Tompan kanssa pyöritetään Pirulan tilaa. Jotta... Haluatko sä kertoa vähän, että mistä se nimi tulee? Ja... No, Pirulan nimi on saanut alkunsa siitä, kun Ylistaroon perustettiin 1800-luvun lopussa ensimmäinen oluttehdas. Se oli Tuokkola Brykkeri ja se oli kirkkoa vastapäätä ja raittiusseura sanoi sitä Pirulaksi sitten. Ja ne sanoi näin, että ainut hyvä tässä asiassa on se, että se on eristolla toisella puolella jokea, kun ei se olisi tänne kirkon puolelle sopinut. Ja sitten 1900-luvun alussa se raittiusseura sitten laajennuksen yhteydessä meni ja poltti sen. Ja se Juho oli sen verran sinnikäs, se kumminkin rakenti sen uudestaan. Ja se tuli samanlaisena ilmasta laajennusta ja sitä pyöritettiin vielä useampi vuosi ja se Juho kuoli. Ja sen jälkeen sen leski rupesi kauppaamaan sitä tilaa, jolloin se raittiusseura tuli ja osti sen pois. Ja se oli tosi kallis, se oli 16 000 markkaa ja se raittiusseura meni konkurssiin ja se joutui pyörittämään sitä tehdasta sitten 3 vuotta. Ja sen jälkeen se sai kerättyä sen pääoman takaisin ja se laittoi sen myyntiin ja se myytiin ja ovet suljettiin. Joo. Ja me silloin sitten, kun me aloiteltiin, niin me veljen kanssa mietittiin, että nimen keksiminen on aivan helkkari hankalaa. Ja meillä oli varmaan 10 eri nimiä ja kaikki oli huonoja. Ja sitten mä kuulin tuosta tarinasta ja siitä meille kerrottiin ja mä luin sen. Ja mun mielestä se oli vaan niin selvä sitten, että se Pirulla vaan on tultava takaisin. Sen tiesi heti. Joo. Joo. Ja niin siinä sitten kävi, että Pirula tuli takaisin Ylistaroon. Niin, niin. Ilman raittiusseuraa. Joo, nyt ei ole vielä ollut raittiusseuraa. Että... Miten sitten ylipäänsä toi tuollainen viinin tekeminen ja kaikki se oheistuote, niin mistä teillä lähti siihen alun perin idea? No, viinin tekeminen ei ollut ikinä meillä niin kuin, ei edes ajatuksissa eikä viinan teko, eikä siideri eikä mikään. Vaan silloin kun mä muutin takaisin Pohjanmaalle, niin me ruvettiin miettimään, että me ruvettaisiin tekemään jotain muuta. Ja me kierreltiin sitten kaiken näköisiä yritystilaisuuksia, missä oli myytävänä yrityksiä. Ja sitten ei me löydetty sieltä mitään. Ja sitten kerran mä surfasin jotenkin toria tai jotakin ja siellä oli sitten myynnissä viinitilalaitteisto. Ja mä laitoin veljelle viestiä, että ostetaanko toi. Ja sitten me ostettiin se. Me 2 päivän päästä oltiin katsomassa sitä ja me ostettiin se pois. Ja sitten alkoi niinku se, mitä me nyt tehdään. Oletteko te siis itse opiskellut vaan vai no, onko siellä joku neuvonantaja? Silloin kun me ostettiin se, niin joo, me tehtiin sellainen sopimus sinne taustalle. Elikkä siinä oli osaamisen siirtoa ja se oli jaoteltu moneen eri segmenttiin, niin. Että ei ne nyt vaan näyttänyt, että näin tehdään, vaan siihen kuuluu kaikki lupien hakemisprosessit ja viinivalmistus ja mitä pitää niin, olla. Ja joo, ettei oli... silleen Googlen kautta, että ei. Kuinka teen viini. Että vaan, että laitetaan tänne vähän sokeria ja niin. Joo, lisää sokeria. Ja... Ei, kyllä se eroaa tosi paljon se viinin tekeminen sitten taas siitä, mitä joskus on tottunut tekemään, että se on tarkat kaavat ja katsotaan sokerit ja haetaan joku tietty lopputulos, tietty prosenttimäärä ja se pitää olla aina sitten sama. Niin tietenkin. Me keksittiin, silloin 2 vuotta sitten, niin päätettiin, että joo, me tehdään viskiä, tehdään itselle yksityinen viski. Joo. Ja sittenhän me kierrettiin ja ostettiin aivan sairas määrä viskejä ja kaikkia. Ja tutkittiin ja tehtiin ja tislattiin varmaan 15 viskirunkoa. Ihan alusta loppuun ja sitten lastuvanhennuksella katsottiin niitä ja eri viljakompoja. Ja sitten me päätettiin, että joo, ettei me saatana voida tehdä itselle 200 litraa viskiä. Ei sitä pysty juomaan, että pitää tehdä niin kuin kaupalliseksi tuotteeksi se viski. Ja sitten se nyt menee 2-3 viikon päästä tislaukseen. Mites sitten meillä on tässä nyt tää teidän rosee?
Joo, eli tämä rosé on valkoherukasta ja mustaherukasta tehty tällainen siiderikaltainen tuote. Tätä ei saa siideriksi virallisesti sanoa, kun tästä puuttuu omena. Tätä on spritzeri tai viideri. Tai... Ah, viideri on itse asiassa hyvä. No viideri on hyvä, mutta se on vissiin mallisuojattu. Ai joo. Sen on joku keksinyt ja tehnyt ilmeisesti varauksen sille. En tiedä vanheneeko ne vai onko niissä, mutta jotain. Mutta sitä spritzeriä ja siideriä me käytetään. Joo, tämä on kyllä todella hyvä. Tosi raikas. Tämä on tällainen raikas kesäjuoma ja tämä on itse asiassa samppanien hiivalla käytetty. Pitäisi on sellaista samppanien aromia pikkasen. Joo. Mites muuten, mitä muita tuotteita teillä tällä hetkellä, mitä te teette? Me tehdään tällä hetkellä niin kuin, meillä on kolme kategoriaa. Eli meillä on ne kauppavahvuiset tuotteet, siiderit ja nämä spritzerit. Sitten meillä on myymälätuotteet, mitkä on meillä, on ne viinit. Ja sitten meillä on tislatut alkoholijuomat, jotka ei ole vielä missään myynnissä. Joo, ja sitten teillä oli tuossa Ylistaron tuossa tilalla, teillä oli se joo, viinit saa sieltä sitten ja Alkosta saa myös viinejä. Joo. Mitäs sitten me käytiin sun kanssa tutustumassa tuohon teidän mahdolliseen tulevaan tilaan, niin minkälaisia suunnitelmia teillä on niin kuin tulevaisuuden kanssa? No se tulevaisuus on, niin kuin, me ollaan mietitty sitä niin, että kun Suomessa verotetaan alkoholia tosi rankasti, niin tulevaisuus pyörii vahvasti sellaisten elämysten ympärillä. Me tuodaan niitä elämyksiä siihen valmistamisen rinnalle ja se valmistaminen olisi siellä taustalla. Että sitä kumminkin olisi, mutta se olisi vain yksi osa-alue. Mm. Ja Suomessa rankan verotuksen aikana se voi olla parempaa bisnestä se elämysbisnes kuin se viinan valmistus. Niin, semmoinen kokonaisvaltainen paketti. No niin, alkaa olla päivä pulkassa täällä Ylistarossa ja Pirulan tilalla. Oli kyllä aivan törkeen mielenkiintoista kuunnella ensinnäkin tarinaa sen Pirulan takana, mutta myös sitten niin kuin se, että kuinka täällä elää semmoiset tosi tosi vanhat tarinat tästä kylästä ja ihmisistä ja se, että niin kuin Pirula on vielä käyttänyt sit niitä tarinoita niiden omissa tuotteissa, että siellä on niin kuin tosi hauskoja tarinoita niiden kaikkien nimien ja kaikkien takana. Oli tosi mukava päivä siis kaiken kaikkiaan muutenkin. Käytiin tuolla pyörimässä muutenkin, käytiin semmoisessa pienessä kahvilassa, mikä oli vanhassa myllyssä. Tosi idyllinen paikka, räsymattoja ja vanhoja Arabian semmoisia ihania kahvikuppeja. Ja sitten toi koski menee tossa, niin ihan siis törkeä hienoja maisemia ja ihan täydellinen kesäpäivä. Mä sain testiin tällaisen Pirulan roseen ja odotan mielenkiinnolla, että miltä tää maistuu. Sitten me päätettiin extempore, että me lähdetään Kroatiaan viikon päästä. Elikkä sieltä on tulossa sitten seuraavat jaksot. Jes, lähdetään maistelemaan.